Kokemuksessa opiskelija harjoittelee elektroniikan perustaitoja erilaisten kytkentöjen rakentamisen ja mittaamisen avulla. Kokemus alkaa oikeiden työvälineiden valinnalla. Tehtävän anto aukeaa uputetun linkin kautta toiselle välilehdelle. Aluksi opiskelija valitsee tehtävässä tarvittavat työkalut ja komponentit. Kokemus koostuu kuvallisista testeistä. Väärä vastaus antaa lisätietoa, kun taas oikein vastaamalla pääsee eteenpäin. Virtamittauksia varten mittarista valitaan oikea alue ja jännite, jonka jälkeen mittausjohdot kytketään mittariin. Kytkentälevystä valitaan oikeat kohdat mittausta varten. Mittaustuloksia käytetään laskuissa, jotka aukeavat uudelle välilehdelle. Lopuksi opiskelijan tehtävä on siivota jälkensä ja lajitella harjoitustyössä syntyneet roskat oikeisiin jäteastioihin. Kokemus päättyy siivottuun luokkahuoneeseen, jossa opiskelija näkee vielä kokemuksessa saamansa kokonaispistemäärän. Tässä kokemuksessa opiskelija osoittaa osaamisensa työn suunnittelussa, vuorovaikutuksessa asiakkaan kanssa sekä palveluihin ohjaamisessa 3 asiakaskohtaamisen kautta. Aamun ensimmäinen asiakas saapuu päiväkotiin selkeästi tuohtuneena. Tule nyt sieltä. Hei, nyt rupeat riisumaan. Rupea riisumaan nyt. Sitten minä riisun. Opiskelijan tehtävänä on yrittää keskustellen rauhoittaa tilanne. Käy ilmi, että perheellä on rahahuolia. Asiakkaan lähdettyä opiskelija valitsee perheen tarpeisiin sopivat palvelut. Kokemuksen viimeisessä osiossa opiskelija valmistautuu uuden perheen vastaanottamiseen. Aluksi opiskelijalle selviää, että lasten kanssa kommunikoidaan osittain viittomien avulla. Opiskelija pääsee tutustumaan viittomiin videon kautta. Lopuksi opiskelija osoittaa taitonsa viittomien käytössä päiväkodin päiväjärjestyksen tukena. Kun tehtävät on suoritettu, opiskelija pääsee linkin kautta arvioimaan omaa suoritustaan kaososanäytössä.
No niin, Hanna. Tervetuloa tänne Keudan Nurmijärven toimipisteeseen. Kiitos. Onpa hieno tutustua tänne. Me ollaan tosiaan nyt tultu tänne Nurmijärven toimipisteen autohalliin ja meillä on täällä paikalla toimialapäällikkö Jaakko, joka esittelee sinulle tätä autohallia ja kertoo sinulle autoalan koulutuksesta täällä Nurmijärvellä. Minua on kiinnostanut opiskella autoalaa ja ajattelinkin nyt sitä, että olen isäni kanssa jo vähän päässyt moottoreita. Joo, täällä tehdään luovaa. Nyt me ollaan täällä Keudan Pekka Halosen akatemiassa, joka sijaitsee täällä Tuusulassa upeissa kulttuurimaisemissa. Ja täällä voi tosiaan opiskella tämmöisiä luovia aloja. Täällä on media-alan ja kuvallisen ilmaisun perustutkinto-opiskelijoita. Meillä onkin nyt täällä paikan päällä Juhani, joka esittelee meille näitä taideteoksia, joita hän on täällä opiskelujen aikana valmistanut. Ole hyvä, Juhani. Ammattiin valmistuminen on iso asia. Se on hieno saavutus. Olet saavuttanut yhden asettamasi unelman. Tänään minulla on ilo ja suuri kunnia onnitella teitä. Antti, sinä olet valmistumassa kokiksi. Minä haluan lämpimästi onnitella sinua ja antaa sinulle tämän ruusun. Paljon onnea. Kiitos. Sade, sinä olet valmistumassa media-alan ammattilainen. Joo, me voitaisiin pikkuhiljaa lähteäkin suuntaamaan tuonne päälavaa kohti, vai mitä Laura, siellä alkaa nimittäin kuntayhtymän johtaja Hannu Laurilan avauspuheenvuoro, jota me päästään sitten seuraamaan. Joo, lähdetään sinne päin. Loistavaa, eli Livestagella tosiaan ohjelma jatkuu sitten. Yes. Niin voin lyhyesti kertoa Helsinki XR Centeristä. Eli Helsinki XR Center on julkisella rahoituksella toimiva XR-teknologioiden kehittäjähubi Arabianrannassa Helsingissä. Se on Metropolia ammattikorkeakoulun ja Suomen virtuaalitodellisuusyhdistyksen operoima. Joo, tämän gastrobiilin hankkiminen on ollut kyllä Keudan ravintola-alan opettajien pitkäaikainen unelma, joka on nyt käynyt sitten toteen. Seuraavaksi ohjelmaan. Sukelletaanko? Tosiaan, sä oot Susanna Järvenpään kaupungin yrityspalvelujohtaja, eikö näin? Joo, itse asiassa yrityspalvelupäällikkö, mutta joo, kyllä, elinkeinopalveluista on siellä.
yritysyhteistyön ja elinkeinoasioihin liittyvissä asioissa teen aktiivisesti töitä päivittäin. Hei, voitaisiin puhua vähän tuosta Case Metalliryhmän toiminnasta, jossa Keuda on myös mukana. Vähän korkeammalle pitäisi vielä täytä sitten saada. Mä oon täällä playgroundissa. Täällä saa kyllä ajan kulumaan sitten. Tuo oli kyllä. Vielä vähän harjoitusta vaatii nämä. Suuhallaan täällä alhaalla. Moikka Laura. Moi Inka. Mitä kuuluu? Miltä on tapahtumapäivä vaikuttanut? No oikein mielenkiintoiselta ja tosi paljon täällä on kyllä katsottavaa, että en ole ihan joka paikkaa ehtinyt vielä kiertämään, että taidenäyttelykin on vielä näkemättä, että sitä odotan kyllä kovasti ja täällä Visutalossakin oikein mukavalta näyttää. Ja täällä on muuten paikalla Keudan YTO-opettaja Kati. Moikka Kati. No moi moi. Hei, sä opetat matemaattis-luonnontieteellisiä aineita. Mitä täällä matikkalabyrintissä täytyy tehdä, jotta siitä suoriutuu sitten? No tää labyrintti on nyt, siellä on geometrisia ongelmia jonkun verran ja yksikön muunnoksia pitäisi hallita. Okei, joo. Joko sä olet itse kokeillut matikkalabyrinttiä ja minkälainen kokemus oli, jos olet? Joo, olen kokeillut, että tämmöiselle vähän huonosti avattarena kulkevalle, niin vähän törmäilin seiniin, mutta kyllä se sitten rupesi sujumaan. Onko tässä aloituspisteessä, että täällä on kysymyksiä ja onko tässä niin kuin eri tavalla vastausvaihtoehtoja? Miten tästä lähdetään liikenteeseen? Kyllä, eli siinä on aina kysymys seinässä ja sitten siinä on niin kuin eri väyliä, joissa on eri vastausvaihtoehtoja ja sitten pitää valita omasta mielestään se oma vastausvaihtoehto ja sitten valita se ovi ja lähteä siitä eteenpäin. Okei, eli tarkoittaako se käytännössä sitä, että tavallaan sä pääset myös niin kuin mistä tahansa valitsemastasi kohdasta, mutta se, että sä pääset maaliin ainoastaan siitä oikeasta vastauksesta sitten? Ja kyllä se tullaan takaisin, eli pitää valita se oikea reitti. Että oikeasta reitistä pääsee ainoastaan maaliin, kyllä.